Morjes vaan. Mä olen Reijo, turkulainen 69-vuotias eläkeläinen. Olen avioliitossa ja tehnyt hyvin sekalaisen työuran. Olen ollut satamatyöjohtaja, mä olen ollut tullaaja, mä olen ollut varastomies. Olen ollut töissä yliopistossa, sanomalehdessä ja museossakin, siinä välillä leipomoa ja autoliikettä ynnä muuta. Turun linnasta kuitenkin lähdin eläkkeelle ja aloin tehdä näitä videoita, joita nyt on vissiin 901 jo kasassa. Ja näistä löytyy sitten kaikenlaista, mitä mä hetken mielijohteesta teen. Täällä on taikatemppuja, runonlausuntaa, on näyteltyä soopaa, on neuvoja ja vinkkejäkin, kaikkea mahdollista, mutta todellakin hetken mielijohteesta tehtyä ja käsikirjoitusta juuri koskaan minulla ei ole, niin kuin ei nytkään. Tervetuloa kanavalle. Mä pyrin olemaan viihdyttävä ja huomatkaa, että mä välillä myös haen myötä häpeää. Se on tärkeä osa mun kanavaani. Morjes!